helikopteri jätti Skerfen lähettyville pari kilsaa aktsesta ja matka alkoi. Sarek lähestyy. Sinne ollaan menossa heti alkuun. Skierfelle. Huomenta. Kananmunnaa aamupalaksi. Pientä telttapöhöä havaittavissa. Thank you.
Tuosta lähtemään reetti ylös. Sitten olisi tarkoitus ilman rinkkoja käydä tuolla huipulla. Myrskyn silmään niin sanotusti. Thank you.
Hyvä. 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 No jää enemmän sauva. Vielä lisää. Hyvä.